bästa passagerare. Fartygets befälhållare med besättning önskar er välkomna ombord på Viking Line MS Grace. Vår beräknade ankomsttid till Åbo är klockan 19.50 lokalt. Dörrarna till Rydäcken är låsta under sjöresan. Vi ber er observera följande säkerhetsinformation. Väldigt bekanta är utrymningsvägarna till samma stationerna. Vid en eventuell nödsituation kommer ni att höra den allmänna alarmsignalen. 7 korta och en lång signal indikerar att ni behöver besöka er samlingsstation. Håll er lugn och följ besättningens instruktioner. Personalen delar upp livvästar på samlingsstationerna. Vid behov styrs passagerarna till fartygets livbåtar och flottar från samlingsstationerna på yttre däck 6 och 7. Ytterligare säkerhetsinformation hittar ni i hytt-tvns huvudmeny under rubriken Säkerhet. Och personal svarar gärna på era frågor angående säkerheten ombord. MS Viking Graces hela besättning önskar er en angenäm sjöresa. Arvoisat matkustajat, aluksen kapteeni miehistöinen toivottaa teidät tervetulleeksi Viking Line MS Viking Graceen. Arvioitu saapumisaikamme Turkuun on kello 19.50 paikallista aikaa. Autokansien ovet ovat matkan ajan lukittuina. Pyydämme teitä huomioimaan seuraavat turvallisuuteenne liittyvät asiat. Olkaa hyvä ja tutustukaa kokoontumisasemallenne johtaviin hätäpoistumisreitteihin. Kuullessanne mahdollisen yleisen hälytyksen, 7 lyhyttä ja 1 pitkän äänimerkin tulee teidän siirtyä kokoontumisasemallenne. Pysykää rauhallisena ja noudattakaa henkilökunnan antamia ohjeita. Kokoontumisasemia on yhteensä 6. Ne sijaitsevat aluksen keskiosassa. 2 sisätiloissa kansilla 6 ja 9 ja 4 ulkotiloissa molemmin puolin alusta kansilla 6 ja 7. Henkilökunta jakaa pelastusliivit kokoontumisasemilla tilanteen niin vaatiessa. Ulkomaisen 6 ja 7 kokoontumisasemilta matkustajat ohjataan tarvittaessa aluksen pelastusveneisiin ja lauttoihin. Lisätietoa turvallisuudesta saatte hytissänne sijaitsevan television päävalikon kohdasta Turvallisuus. Henkilökuntamme auttaa teitä mielellään turvallisuusasioihin liittyvissä kysymyksissä. MS Viking Grace, koko henkilökunta toivottaa teille nautinnollista merenkulkua. Ladies and gentlemen, the captain and his crew wish you welcome aboard of the MS Grace. Our estimated time of arrival in Turku is at 7:50 PM local time. The doors of the car decks will remain closed during the voyage. We would like you to pay attention to the following information about the safety aboard. Please get familiarized with the location of emergency exit routes to your master stations. In case of an emergency, you will hear the general alarm. 7 short signals and 1 long one, which indicates that you have to go to your master station. Stay calm and follow the instructions given by the crew. There are 6 master stations amidships. 2 inside on deck 6 and 9 and 4 outside on both sides of the ship. Decks 6 and 7. If evacuation of the vessel were to happen, the ship's crew passes life jackets on the master stations. Embarking into lifeboats and baths takes place on master stations. Marcus! More information about safety can be found from the cabin TV's main menu under the title Safety. Should you have any further questions regarding safety, our crew is happy to answer all your questions. The entire crew of MS Viking Grace wishes you an enjoyable voyage.
Thank you.
Maihin nousu tulee tapahtumaan keskilaivasta ja keulasta kansilta 6 ja 7. Pyydämme teitä tarkistamaan, että kaikki matkatavarat ovat mukananne ja että jätätte hyttinne oven avoimeksi siivousta varten. Löytötavarat toimitamme maksullisen löytötavaran palveluun. Viking Line kiittää teitä tästä matkasta ja toivottaa teidät tervetulleeksi uudelleen. Bästa passagerare, vi anlända till Åbo om en halv timme. Bildäcksdörrarna är öppna. Landstigningen kommer att ske via däck 6 och 7 i fören och midskepps. Vänligen kontrollera att allt ert bagage är med och lämna hyttdörren öppen för städning. Hyttegods skickas till en avgiftsbelagd hyttegodsservice. Viking Line tackar er för denna gång och önskar er välkomna åter. Ladies and gentlemen, we will arrive in Turku in half an hour. The doors to the cardex are now open. Disembarkation will take place on deck 6 and 7 bow and amidships. Please check that you have all your baggage with you and leave the cabin door open for the cleaning. Lost and found items will be sent to Lost and Found Service. Viking Line thank you for this time and welcome you on board again.